niin, jälleen kerran on uusia kortteja saapunut FIFAan, eli Foot Centurions kortit. Sieltä löytyy ikoneita, sit sieltä löytyy normipelaajia ja kaiken kaikkiaan tämmösiä tyylikkäitä kortteja, eli vähän tämmöstä harmaan, ruskea ja pastellin värejä, voisiko näin noita kortteja kuvailla. Meillä on tänään aika paljon coinsia, meillä on 179 tonnia. Yksi osasyy oli se, että mä jälleen kerran pelasin Foot Championsia. Mä julkaisin tossa joku pari viikkoa sitten semmoisen videon kuin mun paras FIFA-video ikinä, missä oli mun kaikki 20 Foot Champions-peliä. Jos ette ole sitä nähneet, niin käykää ihmeessä tsekkaamassa. Silloin mä sijoituin rankki vitoseen ja niin myös tälläkin kertaa. Eli jälleen kerran rankki vitosen palkinnot on kyseessä. Mä en tiedä, avaanko mä niitä. Siis me avataan tänään todella paljon paketteja. Ihan alkuun meillä on 6 player pickia, muun muassa 3 84 plus kulta rare pelaajaa. Niin en tiedä, että tuunko mä avaamaan esim. Ultimate Packia tässä pakettien avauksessa, koska mulla saattaa olla yksi suunnitelma sen varalle. Mutta joka tapauksessa aika kivoja kortteja tänään tullaan saamaan. Tosta valitaan Darwin Nunes, mikä oli FIFAn alusta tai tämän IAFC-pelin alussa semi-arvokas pelaaja, koska siitä sai objekteilla kehitettyä aika hyvänkin pelaajan tästä päivän eka 84, eli Koke, mutta enää Nunes ei maksa paljon yhtään mitään. Nyt meillä on 3 84 plus rated player pickia avattavana, ja me tullaan tekemään nää niin, koska nää niinku paperilla kuulostaa hyvältä. 4 vähintään 84 pelaajaa, niistä valitaan yksi, ja pistetään tyyny, että mä en näe näitä, mä tuun myöskin peittää nää teiltä, ja yksitellen aina avataan, että mikäs pelaa sieltä tulee. Ensimmäinen player pick käyntiin, ja ensimmäisestä tulee 84 Knapri. Se ei ole mikään kauhean spesiaali. Toinen 84 Kingsbury, se multa löytyy, joten not good. 84 Ford ja 84 Tchouaméni. Kaikki oikeastaan aika lailla samanlaista höttöä, Tchouaméni vai Knapri. Mä en tiedä, onko sillä edes ihan hirveästi väliä. Otetaan tosta nyt vaikka Aurelien Tchouaméni. Nää oli viimeksi muuten, kun avasin nää Foot Champions-palkinnot, niin nää 84 plus player pickit ja ylipäätään ne kaikki Foot Champions-palkinnot, ne oli aika huonoja, joten toivotaan, että ne olisi tänään vähän parempia. Tosta toinen 84 plus player pick käyntiin. Ensimmäinen vaihtoehto, nyt jotain parempaa. 89! Muhammed Salah. Mun on pakko sanoa, että tämähän on ehdottomasti siis todella kova kortti. Mutta mä silti toivon, että tuolta tulisi jotain parempaa, koska multahan löytyy 90 Inform Salah. Joten siinä mielessä, koska tää on untradeable, mä en voi myydä tätä, mulla ei tule olemaan pelillisesti minkäännäköistä käyttöä tälle kortille. Joten, no, ehkä mun pitää uhrata se johonkin SPC, mutta katsotaan, toinen vaihtoehto, 87 Koopel, okei, liippaa jo läheltä, kolmas 84 Majiri ja neljäs 87 Lautaro Martinez. No tietystikin mun kannattaa varmaan ottaa toi Sala ja puhtaasti vaan uhrata se johonkin SPC:hen, se varmasti on niinku... Se on kaikista loogisin ja järkevin valinta, koska niinku, me voidaan nopea katsoa Salahin arvo Footpinista. Tämähän on tosi kova nosto. Ehdottomasti sen arvo on 252 tonnia. Siis todella kova. Mutta, koska multa löytyy se Inform-kortti, multa löytyy se. Mitäs Lautaron arvo? Mä ihan piruttaan. Se on 17 tonnia. No totta kai me toi Salah otetaan. Eihän tässä nyt mitään niinku... Vitsi, kun se olisi ollut joku muu 89 tai joku 90 rated kortti, niin se olisi ollut kivempi. No niin, Salah on valittu. Sitten mennään päivän viimeisen 84 plus player pickin pariin. Nyt, siis kun mä en voi valittaa. Me saat ihan käsittämättömän hyvä pelaaja, mutta mä en basically tee sillä mitään. Eka vaihtoehto 84 Gabriel. Toinen vaihtoehto 84 Lukaku. Kolmas 84 Dabritz, tai en mä tiedä miten toi sanotaan, Dabritz. Ja sitten 89 Heberger. Okei. Täällä tuskin, siis tää on 89 rating, joten se on sinänsä jo itsessään arvokas. Mutta mitään, niin mä en usko, että täällä mitään muuta, koska nämä statsit ei mitenkään kauheen hyvät oo. Joten tosta katsotaan sen hinta. Mites se kirjoitetaan? Heger. Okei, Heger.
Hegerberg tosta. Ja mä veikkaan, että tällä on ehkä 30 tonnia hintaa. 34 tonnia, eli joo, mitään niinku muuta käyttöä tällä ei tietenkään oo, kun tietysti toi rating. Täh? Tää on joku buki. Eiks ookki? Joo, no niin, mä ajattelin, että mistä ihmeestä tänne yhtäkkiä meille ilmestyi vielä yksi tollanen, koska ei semmoista pitänyt olla. No niin, miksi tää nyt menee hankalaksi? Koska nyt, no niin, mennään eteenpäin mahdollisimman nopeasti. Tää nyt EA vähän kenkkuilee meidän kaa. Päivän tavoite ja se kiva asia tietysti olisi saada semmonen UT Centurions pelaaja. Ja sitä lähdetään ekana hankkimaan Premium Gold paketista sieltä Argentiinaa. Kärkihyökkäys, olisiko se joku hyvä Laziosta. En tiedä, että kuka mahtaa pelaajana olla. Vähän lagailee Castellanos. No se ei missään nimessä meille ole tarpeeksi hyvä, joten käydään tsekkaamassa, jos me saataisiin jotain parempaa täältä vielä. Jumbo Premium Gold Players paketti, 24 kulta pelaajaa, 7 rarea ja yksi vähintään 83 plus rated pelaaja. Voisiko täältä siunautua meille kenties joku pelaaja, jota me todella halutaan? Oliko se Senegal? Onko se Mane? Taitaa olla Sadio Mane, pelaaja, jonka mä itse asiassa aikoinaan ostin 86 rating. Hintaa tällä on joku, mä sanoisin, että 10 tonni verran. Tää oli ihan jees pelaaja, ei siinä mitään. Mä ihan tykkäsin Manella pelata. Pope myöskin sieltä. Ihan kova kova paketti siinä mielessä, että joo. Manesta pidin pelaajana, ei siinä mitään, mutta sitten tein sen Darwin Nunesiin, tosiaan kehitin sen 82-sesta 84 korttiin se Evolutions kortti, joten siinä meni vähän se mutta oli kaikin puolin muuten kyllä, oli kiva Manella pelata. Mä en tiedä miksi mä oon sen toistanut nyt näin monta kertaa. Real Madridista oikealla tapakissa taisi olla Carvajal, rating 82, okei, Carvajal on mennyt vähän ratingissä alaspäin. Mitäs hän, oliko viime vuonna 84? Kun jossain kohtaa ei sit ole montaa vuotta, kun hän oli 86. Voi Carvajalia. Täällä on näitä jotain tommosia basic paketteja, niitä me ei tulla nyt avaan, ne hoidetaan joskus sitten. Siis tommosia jotain, että kulta contract paketti, eihän semmosia kukaan halua katsoa. Kukas tää on? Mä ihan Salvai. Okei. Selvä. Salvai. Ei mitään, heitetään klubiin tosta. Al-Musraatti, löytyykö se multa klubista? Löytyy untradeablina, joten joudumme sen valitettavasti quickselaamaan. Ja näin. Paljon meillä on paketteja storessa? Meillä on 51 pakettia. Se on aika paljon. Ja sen kunniaksi avataan Prime Electrum Players-paketti seuraavana. En jaksa luetella, mitä kaikkea tää pitää sisällään. Jos täältä tulee Centurions-paketti, olen äärimmäisen tyytyväinen. Portugali Cami. Hei! Ei, Sporting Club de Praga, miksi mä innostuin, että tää on joku tosi hyvä. Ricardo Horta, no oli se yli 80 rating, mitä tietysti, no en mä tiedä, onko se nyt mitenkään mainitsemisen arvosta. 82, Horta, Kessal ja Maier. Transferlistallakin ihan semipaljon pelaajia, 48 tällä hetkellä, eli sekään ei missään nimessä, sitä pitäisi ehkä jossain kohtaa lähetä tyhjentämään, mutta se ei ole tämän hetken homma. Rare Mixed Players paketti. Mielenkiintoinen paketti, ihan tarkkaan ei, tää on vähän semmonen, ei oikein tiedä, täältä voi tulla jotain tosi hyvää. Tuleeko nyt Brasilia toppari Juventuksesta? Se on Bremer, eikö olekin? 84 taitaa olla. Semihyvät statsit, peissiä löytyy, sieltä löytyy fysikaalisuutta ja myöskin defending statsit eivät ollenkaan ole huono. Sitten hyvä toppari, sitten Diogo Dalot, ei sekä nyt mikään huono sinänsä ole, heitetään nämä klubiin. Sitten Otavio transferlistalle, melkein puolessa välissä, 49-100, yksi pelaaja tai mikä tahansa muu itemi sinne vielä, niin se on siinä. Silver-paketti lähti vähän niin kuin puoli vahingossa avautumaan, ja täältä nyt ei tietenkään mitään odoteta, joten skipataan se vaan mahdollisimman nopeasti, heitetään Holgatet sun muut tonne storeen ja sitten mennään avaamaan meidän päivän seuraavaa pakettia. Mikäs voisi olla hyvä paketti tähän väliin? Meillä on 85x2 täällä. Semmonen avataan jossain kohtaa tänään. Täällä on untradeable ja tradeable. Katsotaan vähän, että mikä on paras järjestys, mutta 78x2 nyt. Eli kaksi vähintään 78 reitet pelaaja, sieltä tulee jälleen Argentiina toppari. Benficasta se on tietystikin Otamendi, eli
aika tuore maailmanmestari, vähän alle vuosi sitten voitti Argentiinan kanssa. Oli kyllä herra ja Hidalgo ehdottomasti. Se oli hauska nähdä tuossa, oliko se muutama viikko sitten, kun Argentiinalla oli se maajoukkuetauko ja se oli Messi oli sitten vielä vähän loukkaantuneena ja Messi tuli sitten vasta myöhemmin, ei aloittanut peliä kentällä, vaan tuli sitten myöhemmin sinne, onko tämä Asensio. Kyllä, se meiltä löytyy jo. Otamendi piti siis kapteenin nauhaa kädessä ja sitten kun Messi tuli, niin sitten Otamendi tuli niinku viemään sitä kapteenin nauhaa heti Messille ja Messi oli silleen, että älä sitä mulle tuo, että pidä se itsellesi, sä ansaitset sen kapteenin nauhan nyt, pidä sitä kunnialla, mutta Otamendi oli se, että ei, että sä oot silti meidän kapteeni. Että sä otat sen kapteenin nauhan ja lopulta molemmat sitten nauroi paljon ja lopulta se kapteenin nauha löysi tiensä Messin käteen ja eipä siinä mitään tämmöinen tarina tähän väliin, mutta kyllä. Okei, mitäs meillä on? Meillä on paljon paketteja, 45, missä nimessä kaikki ajavat. Tänään täällä on jotain tämmöisiä tifos. No joo, nää on tällaisia paketteja. Näitä me ei ruveta nyt avaamaan. Me otetaan nyt Team of the Week pelaaja 1-4 player paketti. Elikkä neljän ensimmäisen viikon Team of the Week pelaaja. Toivotaan, että tää on joku hyvä. Pistetään paketti pyörimään. Ja nyt odotukset on ehdottomasti korkealla. Päivän ensimmäinen. Onks tää? En tiedä yhtä. Oisko mulla? Löytyisikö multa tää klubista? Kuulostaa Suores, mä sain tän jossain pakettiavauksessa kahteen kertaan. Multa löytyy tää. Vai onks mä voiko olla, että mä oon uhrannut sen jo johonkin SPC:hen? Voi olla. Joten nyt me saatiin heitetyssä klubiin, mutta mulla on semmonen muistikuva, että mä olisin jossain pakettien avauksessa saanut ton kahteen kertaan. Ei siinä mitään, en siis tietenkään valita, koska Inform, no ei toi kyllä mikään hyvä Inform, mulla ottaa huomioon, että toi oli varma Inform-paketti. Täältä taitaa tulla toi Fred. Fredhän on ihan semmonen, se on ihan jees pelaaja tavallaan Fifassa, tai FC, no Fifassa, miten sen nyt haluaakaan sanoa. Se on ihan jees pelaaja, mutta en tietystikään itse löydä hänelle minkäännäköistä käyttöä nyt tässä tämänhetkisessä joukkuetilanteessa, niin avataan tuosta Premium Gold-paketti Espanjaa, vasentalaita pakkia Real Sociedadista. En jaksa katsoa loppuun saakka, joten sen takia skipattiin ja katsotaan, että mitä sieltä tulee. Se on Moffi, eikä kun se oli Alejandro Bernabe. Ja PSVn Tifo tosta quickselataan. Sitä ei saada siitä mitään koisseen, mutta se ei myöskään haittaa. No niin, avataanko joku hyvä paketti tähän väliin? Rare Mega Pack, 55 tonnin paketti. Nyt vähän pöhinää pönttöön sieltä, yksi vähintään 83 reite pelaaja. Tosta heitetään paketti pyörimään nyt. Joku Centurions-kortti, jotain hyvää sieltä. Saksa, CDM, onko se Kimih? Kyllä se taitaa olla Kimih. Nice. 88 rating, okei. No statsit, ne vois olla paljon paremmatkin, koska 70 pace, siellä on passing on loistava, dribbling, defending, physical, siellä on niinku tosi hyviä statseja CDMlle, mutta ei ehkä just se kortti, mitä mä itse haluaisin omaan tiimiini. Calhanoglua, Fordia, Botmania, ihan jees 55 tonnin paketti, mikä Kimihin arvo on joku 25 tonnia, elikkä, ja Bremeria saadaan sieltä myös toiseen kertaan noin. Joa Mario lähteekö? Ei, miten Saul lähteekö tonne? Lähtee muut. Me joudutaan valitettavasti quickselaamaan, eikä saada sieltä coinsia. Se ei haittaa. Vielä avataan. Ainakin se 82x2 avataan tänään. Se on ihan ehdoton. Tosta Tyrare Gold Players paketti. Ja sitten joku en nyt ihan tarkkaan osaa sanoa mitä muuta, mutta Fiorentinasta ST, se olisi vaan niin kiva saada se Se olisi vaan kertakaikkisen kiva saada. Mä en tiedä miksi mä osaan sanoa, mutta saada toi. Mikäs se nyt on? Miksi mulla menee nyt ihan sanat niin sanotusti solmuun? Avataan 81x2, se Centurions-kortti. Se on ollut mun tavoite, sitä me ei ole saatu, ja mä oon vähän pettynyt ehkä siihen, että me ei olla sitä saatu, mutta vielä se ei ole mahdotonta. Jos me joku hyvä paketti tähän vielä avataan, täältä Di Bernardo sekä Chapatta, sitten vielä joitakin paketteja. Mitäs mä nyt uskaltaisin tästä, koska mä haluan myös säästää, mulla on ideoita, päästäänkö me täältä nyt johonkin
ei, kun täälläkin on noita näitä ihmeen tifos sun muita paketteja. Noilla me ei tehdä mitään. Prime Mixed Players-paketti. Ei ole mitään kauhean isoja odotuksia tästä paketista, mutta avataan silti. Italia RV. En ehtinyt sitä kattoa, koska no ei se näyttänyt mitään kauhean erikoista olevan. Bonansea. Joo. Ei mitään. Päivän viimeiseksi paketiksi mä ajattelin säästää sen 85x2. Onko täällä nyt jotain? Jotain vielä ennen niitä. Päästäänkö me täältä vielä mihinkään? Ei, kun tässä on näitä. Mä oon pahoillani, että nää on jäänyt tähän eteen. Noni. Avataan tosta 85 pelaaja, sen jälkeen 85x2. Olisiko siinä mitään järkeä? Kroatia, onko se? Se on Luka Modric. Kyllä. Se on ihan jees. 87-reitit korttia. Mä itse asiassa peluuttanut Modricia. Pelutin jonkin aikaa FIFAn alussa ja se oli ihan kiva kortti, et ei ollut mitään sellaista, että ei tykkää tosta pelaajasta, mutta se oli ihan kiva, sillä oli kiva pelata ja meni ehdottomasti, se oli niinku vaihdosta, heitin sen aina kentälle, koska mä olin saanut sen paketista. Ei, en mä vieläkään pääse kattoon tuolta mitään paketteja, joten nyt meidän täytyy tehdä puhtaasti ja raaasti niin. Jumbo Premium Gold Pack, sen jälkeen 85x2. Siinä on se suunnitelma, täältä Ranska, LM, voisiko se olla joku kova? Paris FC:stä mä en yhtään tiedä, onko tää joku hyvä, se voi olla. Rating nose, ei, Dufour, ei se ole kova. 79. Elikkä aika laimeeksi jäi tää paketti. Täältä olisi voinut tulla jotain hyvää, mutta ei tullut. Nyt, kaksi vähintään 85 reitet pelaaja. Täytyy muistaa, että me ollaan saatu tänään sala. Täytyy muistaa. Se ainoa juttu, miksi mä en hypetä sitä, on se. Tietystikin se on loogista se, että multa löytyy inform-sala, joten muutenhan mä olisin voinut peluttaa tota salahia mun tiimissä. Ja varmasti olisinkin peluttanut, mutta ehkä mä kuitenkin menen sillä inform-salahilla. Ja tosiaan se mun inform-salahkin on, se on untradeable-kortti, joten joku voisi olla silleen, no mutta myy se ja käytä normisalahia, mutta sekään ei toimi. Nyt se Centurions-kortti, please. Se olisi niin kova. Se on Hollanti. Ei, no Matthias de Ligt. Mä hetken olin silleen, että onko se Virgil van Dijk. Se olisi ollut upeeta. Se olisi ollut upeeta, koska van Dijk, se on niin hyvä. Se on niin hyvä tässä Fifassa ja se myy ihan törkeen paljon. Se on, mä voin itse asiassa, tää ei nyt liity tähän pakettiin, mutta mä haluan nopeasti katsoa van Dijkin arvon. Mä todella haluaisin van Dijkin itselleni, mulla ei tarvi ihan, se on 242 tonnia tällä hetkellä. Mulla ei ole ihan varaa siihen, de Ligt, ei yllä ihan samalle tasolle valitettavasti, mitä de Ligtin alta löytyy, John Stones. Ei missään nimessä mikään kauhean hyvä 85x2 paketti, olen nähnyt paljon parempia tällaisia, mutta joka tapauksessa kiitos kaikille, jotka jaksoivat tämän pakettien avauksen katsoa, jälleen kerran availtiin vähän Foot Champions-palkintoja. Mä tiedän, me ei avattu niitä kaikkia, elikkä avattiin ne player pickit, avattiin rare mega packi, tietysti coinsia saatiin 30 tonnia siitä rankki vitosesta, mutta mä tuun tekemään mega ison pakettien avauksen aika tässä lähitulevaisuudessa, joten sitä kannattaa odottaa. Nyt kertokaa kommenteissa, mitä pelaajaa te ootte viime aikoina saaneet, ootteko saanut Centurions-korttia, jos ootte, oon kateellinen, mutta ei se mitään. Nyt se on mun puolesta, moi!